No, nyt kun tämä painike tässä on kytketty, näin, niin meillä olisi sitten jäljellä nyt sitten tämän kytkentä. Tämä tulee tähän päälle näin, mutta tässä on nyt sitten nämä, että tässä on vasemmalle, oikealle ja häiriö. Ja ne on mulla nyt sitten niinku tässä. Ne on mulla tossa, vasemmalle, oikealle häiriö. Ja nyt mun tarvitsee vähän käyttää sitä M-kemiä nyt sitten, sitä jouhevaa. Ja tarvitsee vähän laittaa niitä holkkeja sinne ja niin poispäin. Haluan pistää ne. Mutta tässä on kuitenkin tällä ML-piuhalla tulee kuitenkin tehtyä tässä hiukan. Eli tossa. Nyt sitten tuossa riviliittimestä 1 lähtee sitten niille apukoskettimille K1, K2 päällä. Ne on vielä tässä vähän käyttämättömiä. Ne on niinku tossa mulla. Näin on toi. Ja sitten tämä tossa vieressä nähdään. Näihin emme vielä mittaa. Ne laittaa päälle sitten ne merkkivalot sitten tossa. Näitten. Ne on tossa ja tossa. Ne laittaa päälle. Eli sitä M-kemiä tulisi laitettua sitten tossa, että tämä pätkä tosta tonne ja tämä toi ja toi. Siis vaihe ja nolla. Vaihe ja nolla. Ja tässäkin vaihe, mikä lähtee 98 ja sitten toi 0. Ja se 98 oli tämän lämpöreleen. Se on tossa. Toi liitin. Eli tuosta riviliittimestä 1, mikä on tuolla, siitä lähtee K1 liittimeen 3 ja sitten siitä tohon. Täältä tonne ja täältä jollakin tavalla tänne. Niin tosta ja kytketään tähän. Eli riviliitin 1 tossa auki. Ja sinne pistää toi. Näin, se kiinni. Ja sitten tosta mä otan sen täältä samaa nippua pitkin täältä kuin noin muutkin. Otan tosta sen ja vaikkapa tohon. Tosta vähän käännän sitä noin. Pistän sen tosta. Ja liittymään 3. Se on noin. Mä pistäisin tosta hieman tossa kuitenkin kiinni sen. Pistän sen tuolta. Ja sit siitä tarvitsisi vetästä sitten johto tosta tänne. Niin mä nyt sitten, otanko mä sen tästä päältä? Otan. Se ei oo semmonen. Ei oo ehkä semmonen tuolta. Ja otan sitten sen liittimen 3 tosta uudestaan auki. Oli kuorinut vähän liikaa. Kupari näkyisi ihan kevyesti. Tuolta pistetään noin ja noniin, toi. Sitten täältä vähän ruuvari. Kunnolla kiinni. Noin. Ja sit mä otan sen täältä alta kuitenkin näin. Tosta. Ja tohon tommonen mutka. Kato, tulikin sattumalta sopiva mittainen. Noin. Ja sitten otan tosta sen tonne 3. Noin. Tossa. Ja siihenkin tosta semmonen vähän parempi kiristys noin. Semmonen. No niin, sitten seuraavaksi tarvitaan M-kemiä. Tossa näin. Holkkeja. 1,5 neliön siis. Sitten tossa holkkipihdit. Ja se holkittaminenhan toimi näin, että tosta kuoritaan tommonen pätkä. Holkki siihen päähän. Kaikki säikeet mukaan. Noin. Ja sitten tosta haetaan täältä 1,5. Tässä tapauksessa se on toi kolo. Näin. Sitten tosta puristetaan niin kauan, että se aukeaa. Se on niin kuin näin. Noin, nyt on tossa. Eikä tuossa tehtiin äsken nämä tuolta K1 3
K2 kolmoseen. Sitten tosta lähtee, nelosesta lähtee sitten vasemmalle ja oikealle. Sitten tosta tois nelosesta ja täältä 98. Niin mä just tein tässä näin, että näitä pätkiä. Mä tein tässä näitä pätkiä M-kemistä tuolla. Ja mä kytken ne tossa nyt tonne ja merkitsen ne jollakin tavalla, että mikä sitten oli mikäkin. Noin. Tosta vasemmalle oleva lamppu olisi tossa. Eli K1 nelosesta ja riviliittimestä 11. Vaihe 0. Tehdään semmonen. Eli tosta K1 apukoskettimen 4 on toi. Eli sinne mä laitan tämän. Tosta. Noin. Tosta. Näin. Se on siellä hyvin. Ja nyt se tulisi menemään periaatteessa tästä nyt sitten tänne näin. Mä voisin tähän yhden nippusiteen ehkä tohon laittaa ihan muuten vaan. Mutta pistän tässä kohtaa vielä sitten tämä riviliitin numero 11. Se on siellä seuraavana. Ja laitanpa sitten sinne sen tämän äskeisen kaverin 0. Riviliitin 11, joka on tuolla. Noin. Ja auki vähän. Sitten tosta kiinni. Se oli sitten siinä. Ja periaatteessa sitten näin, että nyt mun tulee tähän tämmönen pikku nippu, mikä lähtee sitten sinne tuohon kanteen omalla tavallaan niin kuin näin. Niin mä poikkasin ehkä jostakin tästä ne kohta kaikki nämä. Mutta tässä kohtaa voisin pistää tähän teipin, että tämä nyt oli sitten se vasemmalle menevä juttu. Sitten tulee toinen pari, mikä on se oikealle menevä juttu. Ja kolmas, mikä on sitten se häiriövalo. Näin. Laitanpa sitten tähän tohon teippimuistoksi, että tämä oli se ekolamppu, vasemmalle menevä. Noin. Ja sitten tosta se toinen. Ja elikkä se oikealle menevä, niin se on sitten tossa. Elikkä tosta nähdään, että K2 apukoskettimesta liittimestä 4 lähtee lamppu vaiheen 0. Niin otanpa tosta sitten, se oli tämä, tossa on liitin numero 4. Tosta tuolla kiinni, että mä vaihdan ruuvarin. Noin. Ja pitäisikö se ottaa tästä se veto tosta vai jostakin täältä? Mä otan sen kuitenkin täältä jostakin näin ja ehkä mä tähän painan jonkun nippusteen kohta. Tossa on se vaihe ja sitten sen 0 tulee olemaan liittimessä 12, mikä on tuolla. Kyllä. Ja pistäpä sen sinne. Noin. Kauhea työmaa. Noin, se on siinä. Ja sitten mä laitan siihen mustan teipin, että se on nyt sitten se lamppu numero 2. Eli oikealle menevä. Tosta pikku pätkä. Noin. Että jos tämä tulee menemään jostakin tästä ja tosta, niin mä tuohon teippaan, että tämä on nyt sitten se mun. Tämä on taas mun tämä kakkoslamppu. Ja nyt tähän tuli tämmönen pikku lenkki, koska se tulee menemään niinku täältä. Okei. No sitten se kolmas lamppu, niin tuolla tästä lähtee menemään lämpöreleen liittimestä 98. Täältä menee näin. Tuolla on se häiriövalo, mikä on tossa H3, korjattu näin. Siitä sitten tulee vaihe ja sitten 0 riviliitin tossa numerosta 13 tulee sen 0. Eli lämpöreleen liitin 98 oli tossa. Ja 0 oli sitten tuolla. Tehdään toinen ensin. Pistän siihen tosta ton vaiheen. Vähän aukaistaan ensin. Ja sitten tosta kiinni. Noin.
Ja se tulee sitten menemään tästä tämmöstä samaa nippua näin. Ja sitten se 0. Tuolla jossakin on 13 liitin. Riviliitin numero 13. Ja se voidaan pistää sinne. Noin. Et sit kun tässä ajatellaan, että tässä on niinku jotenkin, onko tässä niinku paljon tavaraa vai ei, niin se näyttää, että tää on käärmeenpesä ja tässä on kaiken näköisiä, mutta sit kun tästä saadaan vähän nippuun näitä johtoja, se on sitten hyvän näköinen. Okei, sitten mä teenkin semmosen homman, että mä keskityn tohon kohtaan. Ja sitten mä tulen nyt sit tästä näin ja tämä tulisi menemään ehkä jostakin täältä ja tohon mä laitan harmaan teipin jostakin. Ja se tulee olemaan mulla sitten se mun häiriövalon syöttö. Tuosta teippirulla auki ja noin. Elikkä se meni näin tosta jostakin tästä. Oisko näin? Tosta tulee mulla se toi häiriömerkkivalo noin. Ja nyt kun nämä tässä ovat niinku valmiiksi tässä vähän niinku pitkiä täällä, niin mä nyt sitten poikkasen nämä tästä kaikki. Ehkä jostakin näiltä main ehkäpä. Et jos se kansi tarvitsee ottaa tästä niinku auki jollakin tavalla täältä näin, niin sen saa sitten tosta hyvin jonnekin jemmaan. Ehkä vähän enemmänkin vielä. Ja sitten lopuksi tässä tarvitsee laittaa tämän operaation jälkeen nämä täällä kauniisti näin tuolla. Sitten tämä johtonippu, mikä lähtee siihen kanteen täällä, niin tulee semmoista niinku johtospiraalia. Se on niinku näin. Ja seuraavaksi tossa, vaikka tosta poikki koko nippu näin. Ja jokaisen niihin päähän tulee holkki. Noin. Tässä on mulla tää kansi. Ja tässä on 3 tämmöistä lamppua. Tuohon tehtiin kuppitilan reijät täällä. Ja sitten homma toimii näin. Täällä on vaan nyt sitten liittimet täällä. X1, X2. Ei niissä ole muuta. Tuolla X1 vaihe, X2 0. Jos menee toisinpäin, niin toimii ihan samalla tavalla. Mut nyt mä teen semmosen homman, että mä hiirtän nyt tämän kiinni tosta jollakin tästä tonne ylös, että saa niinku tohon sen hollille jollakin tavalla. Noin, olis tossa. Elikkä se oli se häiriöjuttu oli ainakin tämä. Se on tossa. X1 on tuolla. Mä hiukan sitä avaan tossa. Se on näin. Tonne pistään toi. Sitten tosta X2 on toi. Noin. Ja mä kiristän nämä hetken päästä tuolla paremman ruuvarilla. Sitten seuraava. Noin, pitäisi toki varmistaa vielä. Eli vasemmalle se on toi tossa. Tämä. Niin siihen tulee nyt sitten nämä tässä. Siihen tulee nämä. Ja X1 niin tuolta. Noin. Sitten tästä X2. Jos sen saisi tosta sinne menemään. Noin. Näin. Sitten oikealle menevä oli toi mustalla teipillä merkattu X2. Se on täällä puolella, se on 0. Mä saan tosta sinne. Noin. Ja sit vaihe on jossakin täällä. Vähän auki tosta ja sitten tuolta olisi näin. Olisi tossa. Ja sit mä kiristän ne nyt sitten pikkusen paremmin tällä isommalla ruuvarilla. Noin. Näin.
mä en tykkää painaa tästä kauheasti, ettei vaan tämä pääse halkeamaan tossa. Suomalaisteko Fibox on tehnyt tämän kotelon. Näin, tulisi tossa. Mä pistän nyt sitten heti tähän pakettiin erään nippusiteen tossa. Voisin pistää nämä tosta, kääntää hieman noin. Ja pistänpä tähän yhden nippusiteen. Jotta tämä nippu tässä pysyy niinku tollain samanlaisena suunnilleen. Ainakin tosta. Sitten tästä poikki. Mä voisin pistää kyllä vielä sitten tähän jonnekin jonnekin tähän toisen. Ihan muuten vaan. Tämän päällehän tulee sitten se johtospiraali juttu. Johon vähän tosta muotoillaan, että tulee tommonen hyvä nippu. Tuolta. Noin. Ja sitten toi tosta vielä poikki. Näin. Ja sitten tässä kohtaa ollaan tehty totta kai nyt täältä nämä noin lamput. Näin. Sekä täältä. Tuolta. Näin. Ja toi. Noniin. Ja mä voisin nyt sitten laittaa näitä tarra-kiinnikkeitä tonne pohjalle. Luultavasti vaikkapa tonne. Tänne ainakin yhden, tonne, tänne. Et sais menemään nämä niput tästä niinku tälleen hienosti tonne. Katsotaan. Noin, olisi tossa liimattu tonne ja sitten tänne. Ja otanpa täältä sitten tuolta nippusiteen läpi. Noin. Ja se niinku niittaa tämän tohon aika hienosti. Tuolla tavalla. Ja jostakin sivuleikkurit. Toi poikki. Noin. Ja sitten seuraavaksi ehkäpä tosta. Johtoa mä en ota mukaan siihen tähän nippuun. Pistetään nämä tuolta näin. Tässä kohtaa pystyy vähän tuossa katsomaan, että ne menisi tolle hyvänä nippuna. Noin. Ja siihenkin sivuleikkureilla. Ne oli liian isot. Jostakin joku muu. Näin voisi ehkä mennä paremmin. Noin. Ja sitten toi viimeinen täältä. Ja sen mä nyt teille mitotin tässä, että kun tässä on se kansio mulla tässä näin, täällä menee näin. Niin tosta sen saan tänne. Tuolta jotenkin. Täältä puolta. Sittenkin tältä puolelta. Ja tuolta näin. Ja tohon tulee tämmönen niinku solmukohta. Noin. Tosta. Sitten sekin poikki. Noin. Ja mä voisin laittaa sitten ihan muuten vaan nippusitet tänne. Muutamia ehkä tähän. Jos joku teistä päätyy sinne laivateollisuuteen, niin silloin kaikkien tämmöisten koppien nämä on aina semmoista monisäikeistä, koska laivasähkötöissä ei oo koskaan noita yksisäikeisiä johtoja sen takia, koska ne voi sitten murtua siellä semmosessa loputtomassa pikku tärinässä. Nonni. Mä laitoin tossa sitten niitä nippuisteet tossa vähän enemmän tonne. Että tulee tommosia nippuja tonne tehtyä tossa ja tässä ja tuolla ja näin. Ja sitten tehdään sitten seuraavaksi tämä homma. Eli tohon sitä johtospiraalia. Ja sehän tuli tämän näköistä tavaraa. Tämmöstä, että tämä niinku aukeaa tästä tällainen näin. Ja no ei sitä kyllä ihan kauheampaa siihen tuu, mutta pistetään nyt kuitenkin joku tommonen pätkä.
Joku tämmönen. Sitten mä oon tosta poikki se. Noniin. Ja sitten tästä aletaan niinku vähän ojuttamaan sitä näin. Tosta ja sitten tosta. Täältä laittamaan sitä hommaa niinku näin tonne. Näin. Tämmönen hauska juttu. Tämmöstä myydään myös tuolla jonnekin, niinku vaikka jonnekin stereoitten taakse voi laittaa sitten loputtoman jatkojohtonivaskan siellä kuntoon. Se on noin. Niin pitäisikö mun ottaa noi teipit tosta pois vai jättää sinne ne? Mä sanoin, että mä jätän sinne. Ei siellä haittaa ketään ja sitten saa ainakin sit siinä, jos tulee joku muutos jollekin joskus tähän, niin voi katsoa sitten sen. Ja tohon asti niin kuin päästiin. Sitten mä otan sen tosta poikki sitten näin. Ja se olisi niin kuin tossa tämä juttu. Tonne. Näin. Sitten seuraavaksi yksi tämmönen oleellinen juttu. Lämpörele. Tossa pitää säätää oikeaan virta-arvoon. Ja tämän koneen se virta-arvo oli. Se oli 0,65 amperia. Ja se on nyt tossa noin. Se on nyt tossa 0,55. 0,65 on tossa. Niin mä pistän sen nyt sitten siihen. Tuolta laitan sen näin. 0,65. Se oli sitten tossa. Ja periaatteessa me nyt ei välttämättä pystytä testaamaan nyt sitten tältä istumalta tämän toimintoa. Sen pystyy tosta niinku testi, tämä pikku ikkuna tosta pystyy testaamaan sen, mutta se, että kun noi kuormittamattomana noi moottorit eivät ota tota virtaa, eivät edes tota virtaa, niin mä nyt sitten en saa sitä välttämättä laukeamaan sen niinku ylivirran takia ainakaan. Okei. Okay. Noin, sitten tämä kansi tähän päälle. Ja pistän sen vaikka tuolta näin. Noin, sitten tosta vähän ruuvari perään. Noin. Tosta. Made in Finland, Fibox. Näin.